Dirarira, dirarira, dirarira. Sinne menee. Tero Tiitu syöttää ja Riki Hyvärinen jatkaa sisään. Nyt pannaan roolit toisinpäin verrattuna edelliseen Suomen MM-historia maaliin siihen kullan ratkaisseeseen Prahan osumaan Riki Hyväriselle. Tässä turnauksessa ensimmäinen maali ja Tiitulta mainio syöttö juhlaottelussaan. No, Tero Tiitu löytää erinomaisesti Riki siitä keskeltä ja Riki on erittäin hyvä ja vahva pelaaja näissä, että nimenomaan ei kyllä monesti missä on näitä paikkoja, että siitä kyllä Riki pääsee loistotontilta sitten viimeistelemään ja tosiaan löytää sen aukon sieltä. Forsteen uudelleen. Hakee syöttöpaikkaa, antaa Kivilehdolle maalin taakse, nousee maalin kulmalle ja pistää sisään. Loistava seinä Juha Kivilehdon kautta ja Harri Forsteen, jolle on pelattu suurta roolia tässä turnauksessa, pamauttaa toisen osuman. 19.33 on pelattu ja Suomi johtaa kamppailua 2-0. Ketjumuutos tähän kakkoseen, se näyttää piristävän Suomen joukkuetta. Panat ovat aukeamassa ja kyllä Juha Kivilehdon roolia pelirakentajana kannattaa jälleen korostaa. Forstenkin lukee peliä erinomaisesti ja pistää sinne takaa ylänurkkaan pallon ohi hienosti pelanneen Anders Kjärin. Maalintekijä juoksee sinne keskushyökkääjäksi. Hänninen ja Järvi ovat laidoilla. Toivonen ja Kivilehto puolustajina, joten nuo pienet muutokset ottelun ensimmäisen erän alussa, ne ovat nyt sitten taakse jäänyttä elämää, kun tulee kolmas osuma. Oskar Hänninen mainiosta paikasta yllättää maalivahti Anders Kjärin ja Suomi johtaa jo 3-0, on pelattu 21-02. No, siinä onnekkastikin tässä nähdään nyt, niin sieltä onnekkastikin pallo kimpoilee sitten Hänniselle siihen ja nopea rannelaukaus ja sinne oikeaan alakulmaan ja sinnehän se suhahtaa. Tarkkaakin tarkempi veto Tanskan joukkueen parhaimmistoa kahdesta takaiskumaalista huolimatta. Ja sitten survoo Mikko Kohonen pallon sisään. 22-45 on pelattu ja Suomen osalta näyttää entistä paremmalta. Neljäs osuma ja Kohoselle tietysti ensimmäinen tässä turnauksessa. No, siinä on Kohosen veljeksi. Itse syöttäjänä oli velipoika Mika Kohonen. Siinä mielestäni päädyn kautta sitten peliväline kimpua tänne toiselle tolpalle. Ja sieltä pääsee sitten tosiaan pelistä Mikko sitten suutimaan sisään ja näin Suomi 4-0 johtaa.